Napin läpi langan kierrolla. Neulo yksi oikein yksinurin joustinta, kunnes saavut napin läven kohtaan. Varmista, että napin läpeä edeltävä silmukka on nuoria silmukka. Tee langan kierto. Tähän kohtaan muodostuu napin läven aukko. Neulo sitten 2 silmukkaa oikein yhteen. Oikea silmukka tulee nuorian silmukan päälle. Jatka joustin neuletta. Neulo seuraavalla nuorian puolen kierroksella langan kierto oikein niin, että työhön tulee aukko. Työssä on nyt napin läpi. Tee napin läpi 2 oikein kaksinurin joustinneulessa nuorian silmukkaketjun keskelle. Neulo joustinta, kunnes jäljellä on 1 oikea silmukka ennen napin läpeä. Tee ylivetokavennus. Nosta 1 silmukka oikein neulomatta, neulo 1 oikein ja vedä nostettu silmukka neulotun silmukan yli. Tee langan kierto, jotta työhön muodostuu aukko. Neulo 2 silmukkaa oikein yhteen. Jatka joustinneuletta. Seuraavalla nuorian puolen kierroksella neulo langan kiertoon 2 silmukkaa. Neulo 1 oikein ja 1 nurin. Seuraavilla kierroksilla neulon nämä silmukat joustimen nuoriina silmukoina. Eli neulon ne oikealla puolella nurin ja nuorialla puolella oikein. Työhön syntyi hieman suurempi napin läpi kuin 1 oikein 1 nurin joustimessa.